tässä voisi varmaan tuota huokata. Joo. Kyllä. Hyvä, hyvä. Mahtava hei. Mukava nähdä teitä. Kaikkea ei ole pakko suinkaan istua penkissä, se alkaa väsyttää, vaan kannattaa nousta ylös ja tanssia ja nauttia musiikista. Saa toki myös istua ja vaikka nukkuakin, jos oikein paljon väsyttää. Ja jos on nälkä, niin tuolta saa lisää pizzaa ja hyvää jogurttia ja muita herkkuja, niin pidetään oikein mukava ilta tänään yhdessä. Sydämellisesti tervetuloa meidän puolestamme. Ylös venytellään vähän, niin saadaan verta kiertämään. Katsotaanko, mitä onnistuu taputus tänään. Kiitos, kiitos, kiitos. Sanonko jossain vaiheessa musiikki menee liian kovalle tai jäljellä hiljaiselle, niin me säädetään täällä sitten. Vilko kestää korvat kovempaa? Ai että, aletaan päästä vasta heavy-vireeseen. Juhakin kasvatti tukan tosiaan tätä iltaa varten, että päästään kunnolla lettiä heiluttamaan. Naapurin poika oli harjoittellut kaverittensa kanssa mossausta, eli tämmöistä tukan heilutusliikettä, ja kertoi sitten äitille, että hänen pää vaan koko ajan menee näin ja näin. Hän ei oikein tiedä, että jos aloittaa näin, sit se menee näin. Ja sitten näin, niin sit se menee näin. En tiedä, käykö teille sitten samalla lailla tämän illan jälkeen. Eli hyvät naiset herrat, tänään meillä kitarassa Juha Ketomäki! Ai että hei!
Mekin saan puhua, tässä on puhuttu paljon ja itse mukava myöskin puhua tässä välissä. Seuraavaksi aloitettiin tällaisella perinteisellä jo useamman vuoden vanhalla biisillä. Itse asiassa G-Power piti lähes 10 vuotta suomenkielisten biisien tekemistä taukoa, kunnes nyt sitten jälleen syksyllä palaisi takaisin uusien biisien ääreen. Ja nyt on sitten ihan uusinta uutta, kuullaan seuraavaksi. Tämä on tehty yhteistyössä, tämä on kansainvälinen biisi, tämän on säveltänyt ja tuottanut virolainen Daniel Reynor ja mä tein sanat ja äänitettiin sitten laulut tähän ja täältä se kuulostaa. Tekisi itsekin mieli mennä vaan istuun nautiskelemaan Juhan makeista kitarasoitosta ja laittaa valot pois. Sullahan täällä kato. Oon, mäkin soitan tänään vielä jossain vaiheessa. Katsotaan nyt, mä en ole niin kauhean hyvä soittaja. Onneksi on olemassa tällaisia apuvälineitä, niin kuin tietokone, niitä voi käyttää sitten avuksi, jos se itse osuu. Se on vähän niin kuin CNC-koneet, eikö se ole Rami näin, että niin kuin vähän se on Rami on teknisen käsitteen opettaja, niin se on vähän semmoinen holtittomampi puukkokäsi, niin eikö CNC-koneella niin pysty koodailemaan? Niin kyllä, kun osaa käyttää tietokonetta. Niin, naputtelee sinne, niin syntyy taloja ja laivoja ja ihan mitä vaan. Että. Sama se on vaan, että kitarasoitisesti, kun taidot loppuun, niin laitetaan vaan joku nappi päälle, niin hyvä. Eikö vaan anna lisää säröä sitä mukaan mitään? Joo, mä en vielä turvautunut siihen, mutta varmaan seuraavassa kappaleessa. Säröä korvaa aina sitten. Näin se menee.
No hei! Siinä on ihan uusinta uutta ja sitten siirrytäänkin oikeastaan niinku hypätään suoraan menneeseen. Meillä on tää, nyt kun ollaan eletään nykyajassa ja kaikki on lähestulkoon mahdollista, niin tän illan biisilista löytyisi myöskin Spotifysta, josta voi käydä kuuntelemassa tästä ikuisella loopilla ja muistella, kuvitella se Juhan soitto siihen sitten päälle. Muistella tää tuuheetukkaista. Niin totta, leti heilumista tuulessa, niin siinä samalla. Seuraava biisi on nimeltänsä Sinulle. Ja kertoo oikeastaan niin aika hyvin siitä, että kaikesta, me voidaan kaikesta meidän elämässä antaa kunnia Jumalalle, koska hän on myöskin sen elämän antaja. Häneltä me ollaan saatu lahjaksi kaikki ne taidot ja kyvyt ja asiat, mitä meidän elämässä on. Ja monesti arjen keskellä unohtuu se, että kuinka paljon hyvää meillä jokaisella on se, että me ollaan niinku, saadaan olla tänään tässä tilanteessa, niin moni asia on mennyt tosi hyvin. Pystytään tavalla tai toisella liikkumaan ja ehkä nähdään ja osittain kuullaankin. Niin se on jo niinku tosi spesiaali ja me voidaan olla siitä tosi kiitollisia. Kaikilla ei näin ole. Mä uskon, että jokaisella on varmasti paljon asioita, mistä voisi kiittää. Onkin muistuttaa, että muistetaan kiittää enemmän sitä luojaa siitä, mitä kaikkea upeita hän on meille antanut. Täytyy näköjään laturikin kaivaa kohta, jos ei tämä pelkällä kiitoksella pysy päällä tämä iPad, niin haetaan sitten laturi. Hei, seuraava biisi on silloin. Meillä on tänään tulossa kyllä perinteinen tanssikisakin ja muu, että viimeistään siinä vaiheessa noustaan sitten ylös, ellette ne haluaa hakea pizzaa tai muuten vaan tanssia ennen sitä. Pari biisiä sen jälkeen sitten tanssitaan yhdessä, näin voin luvata teille. Okei! Thank you.
Kiitos, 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 kiitos. Hei! Nyt pääsen eka kertaa puhumaan uudesta biisistä, jota ei ole aikaisemmin esitetty varsinaisesti keikalla. Sillä tavalla, että siitä olisi voinut samalla kertoa, niin onpa toisaalta kiva. Me ollaan esiinnytty, tai Juhan kanssa tämä on meidän ensimmäinen yhteinen esiintyminen, mutta K-Pover-yhtyeenä on esiintynyt jo 15 vuoden ajan. Oletko täyttänyt jo 15? En vielä. Et vielä. Eli me ollaan kauemmin esiinnytty kuin mitä sä oot esiintynyt. Ja väistämättä se on näin. Eiks tunnu aika hassulta? Joo. Ja mä olin suurin piirtein tän näköinen jo silloin, kun näin se vaan nykyään on niin puhas ilma, että ihmiset ei enää vanhene. Sillä tavalla kuin mitä entisaikaan vanhenivat. Mulla ei ole ikinä ollut tukkaa, että mä haluan aina. Niin, nimenomaan. Että näin se menee ja se 15 vuoden aikana on sattunut ja tapahtunut paljon kaikenlaista ja kuinka moni teistä, kelle teistä on jotain outoja tai semmoisia erikoisia pelkoja? Haluatko joku kertoa jonkun pelon? Nyt saa tunnustaa pelkonsa. Ei täällä ole kenelläkään. Täällä ei pelätä mitään. Ei. No mä voin kertoa sitten viimeksi kun oltiin keikalla, niin siellä oli yksi meidän yhtyeen fani ja hän kertoi harrastuksestansa, joka mua pikkusen pelotti tietyllä tavalla. Hän nimittäin kertoi, että hänellä on 5 tarantella hämähäkkiä itsellään. Ja hän myöskin tykkää pitää niitä kädessä, koska se on ihan selvä, että jos sulla on lemmikki, kissa tai koira tai hämähäkki tai sitten mitä näitä on kaikenlaisia pyythoneita, niin onhan se nyt niin kuuluu asia, että sitä silitetään ja pidetään hyvä. Niin hän myöskin uskotaan pitää niitä tarantelloja käsissänsä ja häntä se ei ollenkaan pelota. Ketä pelottaisi ottaa tarantella? No niin, löytyyhän täältä ainakin joku pelko, mikä meitä yhdistää. On paljon muitakin asioita, mitä me saattaa pelata. Ja voi olla, että joskus se pelko estää meitä toimimasta. Monesti se, että jos me uskotaan Jeesuksiin, niin tavallaan, en tiedä mistä se johtuu, monesti sitäkin saatetaan pelätä. Ja pelätä tunnustaa sitä asiaa, jos joku kysyy tai ollaan semmoisessa tilanteessa, missä voi sanoa, että hei, että mä uskon Jeesukseen. Mutta se on sinänsä aika jännä, koska sehän on upeinta ja mahtavinta, mitä me voidaan elämässä saavuttaa. Se on paljon hienompaa kuin päästä Amerikan presidentiksi tai se on jopa hienompaa kuin päästä Jyväskylän kunnan valtuustoon. on se, että tuntee Jeesuksen. Se on upeampaa kuin tuntee Päivi Räsänen tai joku muu julkisuuden henkilö. Kaikkein mahtavinta on se, että me voidaan tuntea Jeesus ja turvata hänen. Ja meidän ei tarvitse sitä yhtään hävetä. Päinvastoin meidän pitäisi, jos me oikeasti ymmärrettä se, että miten mahtava juttu se on, niin kyllähän me siitä pidettäisiin enemmän ääntä. En tiedä, miksi sitä niin paljon pelätään sitä toisten ihmisten reaktioja ja sitä, siihen liittyy sen häpeän pelko jostain syystä. Mutta haluan rohkaista meitä, että ei pelätä enää, vaan olla rohkeita. Ja siitä kertoo myöskin tämä seuraava biisi, josta on erittäin jännittävä musiikkivideokin julkaistu, joka on kuvattu täällä Jyväskylässä. Ja siinä esiintyy, mutta siis täälläkin oleva yleisöjoukossa oli siellä esiintyjä, eli kannattaa tietysti käydä katsomassa tämä video. Biisin nimi on siis Vaikka mä pelkään. Lämpö aurinkoon vaihtuu sateessa.
Ai että, kiitos, kiitos. Hyvä biisi. Yes, kiitos. Kiitos, tää oli tota niin sanottu paluubiisi 10 vuoden tauon jälkeen. Täältä se sitten kuulostaa uusi G-Powered. Ai että, onpa kiva. Yleensä mä en koskaan soita keikalla livenä, koska mä en osaa soittaa, mutta tota niin, nyt on jotenkin niin hyvä fiilis, että on kiva soittaa. Soittamisesta. Nyt on 20 kertaa soittaneeksi. Soittamisesta voi nauttia, vaikka ei soittaisikaan täydellisesti. Se on tota niin, tosi mahtava juttu. Hei! Seuraavaksi päästään tanssimaan yhdessä. Tiedän, että olette odottaneet tätä 15 vuotta lähes, tulkoon. Nyt se toteutuu, se unelma. Ja tota niin, niin hei! Nyt kuuluu se perinteinen kysymys, että kellä teistä on jotain unelmia. Haluatko joku kertoa joku unelmaa? No mä voin aloittaa. No niin, kerro Juha. Eilen laitoin firman pystyyn ja toivon, että se kestäisi pitempään kuin kesään asti. Niin kauan firma. Joo, mä teen soitinhuoltajakorjauksia ja myyn käytettyjä soittimia ja sitten vähän äänentoistoa samalla. Ja tää on tavallaan mun ensimmäinen toimeksianto. Niin, Kimmo. Kiitos paljon. Vähän semmonen, että katsotaan, että saisiko intohimoista leipää vai ei. Katsotaan. Se on semmonen pitkäaikainen haave. Kuulostaa hyvältä, eli jos joskus tarvitsette kitaraa tai kitaristeita, äänentoistoa tai niin Juhan kannattaa ottaa ehdottomasti yhteyttä. Tota niin, niin ei tässä muuta, haluaisinko mun kertoa jonkun unelman? No mä voin arvata teidän unelman. Ensimmäinen on tietenkin päästä ehdokkaaksi, sen jälkeen varavaltuutetuksi, sitten valtuutetuksi, sitten kansanedustajaksi, sitten presidentiksi ja sitten muutetaan Suomi monarkiaksi. Eikö näin? Se menee KD salaisten viimeisimpien kansioiden mukaan, niin heittää sinne, että jotain tämmöistä. Siellä Marika justiin nimet laittaa alle ja seuraava prinssi sitten niin saatellaan siitä. Se, eikö se jostain Britannian hovista vapautunut pari paikkaa justiin, kun lähti jonnekin niin lomille ne jotkut arjen sankarit? Näin se menee. Mä oon kanssa ollut KD:n, silloin kun te olitte nuoria, niin minäkin olin KD:n ehdokkaan ja pääsin varavaltuutetuksi ja pääsin myöskin sinne lautakuntaan, jossa Remi nyt jatkaa sitten minun tehtävääni siellä hienosti kaupunkirakennelautakunnassa, eli laittaa kaikki mahdolliset omakotitalojen asujien maksut mahdollisimman alas ja muiden maksut ylös, vai miten se meni. Pyöräilijöille isot leveät kadut ja autot maan alle, niin saadaan rauhassa mennä sitten täällä eikä tuu mitään onnettomuuksia. Mulla olisi kyllä aika paljon kaikkia ideoita. Voisi kaikki metsät raivata maastopyöräilyä varten. Nyt kun tässä aletaan vauhtiin päästä, meillä on tässä kanssa tämmöinen paneelikeskustelu. Niin voidaan uusia, vähän koetella näitä linjauksia, mitkä menis läpi. Mutta mulla on sitten kuitenkin vielä yksi näitä muita unelmia, suurempi unelma. Mun unelma on se, että mä pääsin kerran taivaaseen. Mä uskon, että se unelma toteutuu, koska mä uskon sen, mitä Raamattu sanoi, että Jeesus on kuollut mun syntien puolesta. Mä turvaan häneen, niin mä pääsen kerran taivaaseen. Se on siinä mielessä huikea unelma, että se voi olla jokaisen meidän unelma. Se voi olla myös sun unelma. Ja me kaikki voidaan toteuttaa se unelma yhdessä. Jokainen meistä voidaan turvata Jeesuksen päästä kerran taivaaseen. Se on aivan huikea mahdollisuus. Siitä kertoo seuraava biisi, josta on myös olemassa hieno musavideo sieltä yli 10 vuoden takaa. Silloinkin oli jo videolaitteita, vaikka ette ehkä uskoisi 10 vuotta sitten. Meidän olla internetiä. No sitä nyt ei sentään ollut, mutta oli kato videolaitteita. Nyt niitä on laitettu sitten nettiin, kun on semmoinenkin hirvitys keksitty. Okei, hei. Noustaan tässä vaiheessa ylös, koska muuten liimaanutaan penkkiin kiinni. Ja mä näytän teille, miten tää tanssi menee ja sit saadaan tanssia yhdessä. Aika mahtava homma. Näin, ja tanssiin kuuluu aina, että vähän tapahtuu, niin se on meillä kotonakin, kun tytöt tanssii, niin aina sille jotain paikkoja hajosi. Se on ihan väistämätöntä. Mitä kalliimpi ruukku, niin sen isompi ilo. Näin se vanha kansa on niinku tavannut sanoa. Okei.
Täällä on Rami ottanut niin kovat vakuutukset, että nyt kannattaa tanssia niin, että lähtee taulut seinistä, niin joku voittaa siinä sitten kyllä lopulta. Okei, hei! Tähän laitetaan kädet näin. Sitten se lähtee tosta noin, vasemman kädellä näin. Ja sitten oikealla kädellä. Nyt saa Rami ja hänen tyttärensä aktiivisuusminuutteja. Tää menee hyvin. Kellot huutaa kohta vihreätä, että jes. Sitten kädet ylös näin. Sitten lähtee tonne oikealle, vasemmalle alas. Sitten ympäri, laitetaan vasen käsi toi ympäri tästä näin. Juhane pakko sekin tänne. Lähtee uuteen vireeseen. Sitten tähän laitetaan tosta. Kädet alas, kädet nousee ylös ja aukeavat siitä niinku vaaliuurna tällä tavalla näin ja räjähtää KD:lle jättipotti ja jytky, vai missä sitä kutsuttiinkaan, joku semmonenhan se oli. Okei. Okay.